Terve! Venekaveri on täällä Flipper Marketilla Helsingissä ja mulla on Falcon päivä tänään meneillään. Täällä on koko kattaus näitä Falconin bowridereita esillä ja toi BR7 käytiin jo kiertämässä ja siitä kanavalta video löytyykin. Nyt meidän seuraavaksi tehdä sitten semmoisen keikauksen, että otetaan tää BR6 ja BR5 sitten niinku yhteen ja samaan videoon, niin päästään nämä pienemmät Falconit sitten kiertää läpi ja vertailemaan, että mitä niissä on sitten, tai mitä vähenee, kun otetaan aina metri pois mitasta. Niin lähdetään katsomaan nämä kaksi seuraavaksi, että mitä ne on syönyt. Jees, ulkoisestihan nämä muistuttaa tosi paljon toisiaan, että niinku sisarukseksi hyvin tunnistaa. Eli siellä on tuo 7 ja sitten on 6 tässä välissä ja 5 on tuolla reunassa. Et periaatteessa niin kuin muotokieli ja tietysti valmistustapa ja kaikki on aivan sama näissä, että on toi alumiinirunko tuolla alhaalla ja sitten toi päälliosat on tehty luitemuovista ja sehän näissä on ihan sama kaikissa ja tämmöistä niinku verrokkia, jos hakee, niin mun kanavallakin noita Yamarin crossveneitä on aika paljon, niin on niinku vastaava tuote Falconilta tää. Kotimaisia laitteita ovat nämä ja laadullisesti kyllä erittäin hyvin niinku valmistettu ja rakennettu kaiken kaikkiaan ja hyvistä materiaaleista ja komponenteista. Mutta lähdetään nämä kaksi pienempää nyt pyörimään tästä läpi, niin nähdään vähän verrokkia sitten tuohon isompaan. Siinä on tämmönen tuplalenkki. Pohjaprofiileita aina kysellään, niin täällä on suhteellisen hyvä valaistus täällä hallissa, niin tosta vähän jo pääsee jyvällekin. Siinä on tämmönen karkastu lukituslenkki, johon saa sitten lukkoketjun kiinni. Ja tää ihan niin kuin toi äsken sanoin, niin sisaruksia kun ovat, niin tavallaan kyllähän toi profiili ja kaikki on hyvin samantyylinen molemmissa veneissä. Tai näissä kaikissa kolmessa. Rouheita saumaa. Käydään ottaa tuolta sivusta pikkusen yläpuolelta kuvaa, niin nähdään, että miten toi pituus korreloi. Joo, eli täältä yläilmoistakin ne nyt ei ole ihan niin kuin samassa linjassa tossa, mutta yläilmoistakin heti näkee, että samasta puusta sinänsä ovat veistetty. Ehkä eniten se niin kuin typistyy jotenkin silmämääräisesti tuolla keulassa, että tavallaan nämä niin kuin ohjaamotilat molemmista näissä kaikissa niin kuin tarjoaa suurin piirtein samat speksit ja jokaisesta löytyy ihan hyvät niin kuin tilat myös tuolta takaa moottorikaavan ympäriltä ja nämä uimalipat myös kaikissa. Et sit kun tähän isompaan mennään, niin totta kai tilat menee niin kuin väljemmäksi. Jos hintoja vertaa, niin tosiaan tuo 7 on 5900, toi taisi olla toi 6, tässä ei ole nyt hintalappua, mutta olisiko se ollut 39 500 ja sitten täältä 5 löytyy lappu, joka näyttää tältä, eli 33. 80 koneella ja tossa on tosiaan ne 115 ne Merkkuri. Käydään nämä sisätilat nyt vielä pyöräyttämässä läpi, niin nähdään nekin. Joo, eli hyvät uimalipat täälläkin löytyy molemmin puolin ja uimarappuset ja sama mitä tuossa 7, niin kahva tuolla ja täälläkin yhtä lailla kaasujousella oleva laatikko ja polttoaineen syöttö tämän laatikon sisältä. Tässäkin on ihan hyvät tilat kuitenkin tämän moottorikaivon läpikin kulkee. Ja niin on oikeasti tehty tommonen paikka, mihin saa astua ja liikkua, ettei tarvitse mitenkään hyppiä täällä takana. Neputtajille löytyy nämä hyvät klipsit tässäkin ja tuollakin on 1 kappale tuossa välissä ja varmaan keulastakin löytyy 1. Ja sitten yhtä lailla tässä, niin molemmin puolin on niinku identtinen kulku tuohon veneeseen. Lattiat näissä kaikissa on tuommoista alumiinista
kyynel tai pisaralevy, miksi nyt sanotaankaan. Täältäkin löytyy toi tosi iso säilytystila läpi tämän lattian, että se menee tonne keulaan tosi pitkälle. Ihan kuin tossa seiskassakin. Samoin tuolit on käytännössä ihan identtiset kuin tuossa isosiskossakin. Kuin myös toi kuomutalli ja varmasti täällä peräsohvan allakin on myös iso säilytystila sitten. Tästähän tää väliosa, niin kun näkee, että se on saranoitu, niin aukeaa tosta sitten tohon, eli tähän saa sitten semmoisen ihan auringonottotason tähän, ja ne patjat taisi ollakin tuolla säilytystilassa äsken. Tässäkin kipparin paikka hyvin identtinen ton isosiskon kanssa, ja samoin myös sitten tää tämän toisen puolen konsolin säilytysratkaisu, mitä kehuin jo tuossa äsken, että tää on kyllä järkevä ja hyvin toteutettu, ettei tarvitse tosta niinku könytä tänne, vaan ton saa reilusti auki ja sitä on helppo laittaa ja ottaa tavaroita tuolta. Niin tää on kyllä erittäin hyvä designi, fiksu systeemi. Laturipistokin löytyy sieltä. Siellä on säilytystilaa ja tässäkin niin toi kääntyy myös yhtä lailla sitten tosta tähän eteen näin. Siinä on tuollaiset rappu- tai askelmapaikat, mistä on karhennuskin siinä, niin pääsee laiturille sitten liikkumaan. Molemmin puolin sama juttu. Joo. Eli käytännössä on niinku pikkasen typistettynä tää kutonen toi, mutta niinku käytännössä aivan samat speksit tästä löytyy. Käydään kurkkaas tuolla vitosessa vielä sitten. Joo, eli sielläkin ihan niin kuin noissa isosiskoissakin, niin uimarappuset tulee samasta paikasta ja hyvä kahva löytyy tosta. Sen verran nyt on poikkeus, että polttoaineen syöttö onkin tossa eikä ole täällä laatikon sisällä. Noin. Ja tässäkin edelleen niin tosi hyvät tilat täällä moottorin ympärillä ja takaan kulkee ja liikkuu ja toimii, et ei ole ollenkaan semmoinen niin kuin ahtaanoloinen fiilis. Ja täälläkin niin kulku identtisesti molemmin puolin samanlainen tonne veneeseen. Että tuollainen selkeä ura on tosta, mistä on hyvä veneeseen liikkuu eikä tarvitse tuon selkänojan päätä hyppiin. Niin tästä aina venekaveri kyllä tykkää. Et se, että tosta nipistää tosta sohvasta pikkasen, niin ei kyllä tavallaan vie sitä tilaa yhtään mistään. Täälläkin todella iso tila tavaroille ja teknisille laitteille. Tuon polttoaineen suodattin sekin on niin hyvässä paikkaa, että siinä pääsee fiksusti käsiksi. Ja samoin akku, että jos se tarvii irrotella tai vaihtaa, niin ei tarvitse tuolta alta painavaa akkua sit ruveta könyämään. Sieltä pääsee sitten ihan tuonne pilssiin vielä näkemään ja tutkimaan. Sammutin löytyy sieltä ja tuolla on leputtajille tommoset hyvät kumilenksut ja ne on fiksus paikkaa, että siitä ne hyvin saa otettua matkaa molemmin puolin. Päävirtakytkin löytyy sieltä ja vähän sulaketta ja napakat kaasujouset täytyy ja varovasti laskea, ettei näpeille sieltä.
Taas nuo kengät pois, niin ei tehdä rumia jälkiä tänne lattiaan enempää. Penkit on samanmoiset tässä kuin noissa isosiskoissakin. Ja taas tässäkin niin ihan valtavan iso säilytystila, joka menee tonne ties kuinka pitkälle tonne keulaan. Että sieltä saa paljon tavaraa kyllä jemmaa. Kaikki mitä veneessä melkein tarvii, niin saa sinne säilytykseen hyvin. Uutuuden jäykkiä vielä kaikki salvat. Tässäkin veneessä tosiaan niin täysin samat elementit täältä sisältä löytyy kuin noissa isosiskoissakin, että erilliset hyvät istuimet ja sitten tää peräsohva takana ja sitten tommonen tuo Bowrider tyylinen käyttötila tuolta keulasta ja läpikuljettavuus. Niin. Et tunteehan sen, että tää on niinku kapeampi ja lyhyempi vene, mutta tää taisi olla lähemmäs 6-metrinen tosta niinku nimestään huolimatta, niin sen kyllä huomaa, että ei tää mikään pikkuvene niin kuin missään nimessä ole, että on tilava vene kaiken kaikkiaan. Ja yhtä lailla täälläkin niin kuin noissa isommissa, niin tää on toteutettu taas samalla tavalla tämän konsolin niin kuin kulku tonne säilytystilaan ja lastaaminen ja purkaminen, niin erittäin hyvä systeemi. Sinne saa lonkeron ja täälläkin on tää hyvä käsinoja, mitä tosiaan aikaisemmin kehuin. Tässä ei sitä pikku pehmustetta ole, mitä noissa aikaisemmissa oli, mutta sitten taas toisaalta tää on tosi leveä tää profiili tässä, että siihen saa kyllä käden hyvin lepäämään. Kapeampi totta kai konsoli kuin noissa isommissa, mutta kaikki tarvittavat on hyvin käsillä tässäkin veneessä. Isommassa oli semmoinen reaktiotanko laitettu tähän väliin, ettei tarvitse kahta salpaa käyttää, mutta nämä on niin kuin erikseen käyteltävissä tässä vitosessa. Siellä on iso säilytystila ja lisää on sitten vielä tuossa ihan keulassa. Se on aika tasaisesti niin kuin tämä vitonen typistetty taas alaspäin, mutta niin kuin sanoin tuossa äsken, niin käytännössä niin kuin samat ominaisuudet löytyy näistä kaikista kolmesta. Sillä viisiin tuli kierreltyä nämä kaikki kolme Falconia ja ne löytyy nyt sitten kanavalta. Näitähän on ihan hyvä vertailla vaikka niihin Yamarin Crosseihin, jos haluaa semmoista niinku, vertailututkimusta tehdä, niin molempia löytyy kattavasti ja muitakin tämän samantyylisiä veneitä on nyt kanavalla, niin ei muuta kuin käy kurkkimassa videoita ja tökkäse peukkua, jos tuntuu, että oli ok video ja pitemmittä puhetta, niin palataan taas seuraavilla videoilla asiaan, ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.